Kersti Lorenz. Asiantuntijapiireissä on ihmetelty ilmavoimien konevalintoja esimerkiksi Curtiss P-36 Hawk-hävittäjän hankintaa, kun tämän koneen tiedetään olevan aika vaatimaton suorituskyvyltään ainakin nykyhävittäjiin verrattuna. Huippunopeuskin vain 440 kilometriä tunnissa. Toimittajahan voisi kysyä näiltä asiantuntijapiireiltä, että mikä näistä ominaisuuksista on hyödyllisin silloin, kun käydään kartotaisteluun Polikarpo 553 vastaan. Onko se huippunopeus, onko se nousunopeus vai että sortuuko kone ylivetämisen aiheuttamaan kuolioon ilman ennakkovaroitusta vai havaitseeko lentäjä muutoksia koneensa käyttäytymisessä ennen kuolioon joutumista. Nämä asiantuntijat. Tässä maailmantilanteessa me emme voi mennä kauppaan valitsemaan hyllystä mieluisinta konetta, vaan me joudumme hankkimaan koneet niistä niukoista vaihtoehdoista, jotka ylipäätään tulee tarjolle. Curtisshän on varsin mainio kone. Vuonna 1941 Ohalatvassa kapteeni Paavo Berg kohtasi Curtissillään 3 vihollisen MiG-3-hävittäjää, joiden huippunopeus on 640 kilometriä tunnissa. Miten kävi? Paavo ampui ne alas ja käytti siihen aikaa 10 minuuttia. Eli ei se kone ja sen ominaisuudet ratkaisu, vaan se lentäjän taito ja se taktiikka, millä sitä konetta käytetään. Mitä kaikkea tämä taktiikka sisältää? No sitä minä en voi teille kertoa. Miksi ette? Koska se on salaisuus. Ilmavoimien vähäpuheisuus on tunnettua, mutta eikö kansalaisille voisi kertoa edes jotain ilmavoimien tilanteesta? On paljon huhuja ja epätietoisuutta liikkeellä, kun ilmavoimat ei kerro mitään. Esimerkiksi kun talvisota alkoi, vihollisella oli käytössään yli 1500 lentokonetta, mutta Suomen konevahvuuksista ei puhuttu mitään. Se olisi varmasti rauhoittanut kansalaisten mieliä, jos heille olisi kerrottu edes jotain huojentavaa. 31. Meillä oli talvisodan syttyessä 31 rintamakelpoista hävittäjää yhdessä laivueessa. Sillä on vähän huono huojentaa. Meidän täytyy muistaa, että vihollinen lukee meidän lehtiä aivan yhtä sujuvasti kuin mekin. Meidän ei ole kovin tarkoituksenmukaista lähteä avautumaan julkisesti meidän kaluston puutteista, kaiken vähiten siitä, miten me aiotaan sitä kalustoa käyttää. Kuitenkin ilmavoimat sai talvisodassa melkein 300 ilmavoittoa. Miten tämä ihme tehtiin niin vähillä koneilla? Pohjimmainen syy on strateginen valinta, että ollaanko defensiivisiä vai offensiivisiä. Puolustustaistelua käyvillä ilmavoimilla on käytössään sellaisia taktisia resursseja, joita hyökkäävillä ilmavoimilla ei ole. Mitä nämä resurssit ovat? No sitäkään minä en voi teille kertoa. Luutnantti Hans Wind, toimittaja Siren Kaleva-lehdestä. Onnittelut. Teidät on nimitetty juuri Mannerheim-ristin ritariksi numero 116 teidän ansioistanne taistelulentäjänä. Teillä on huomattava määrä ilmavoittoja ja olette johtavia lentäjä SCM. Ja koska lukuisat muutkin lentäjät tuntuvat pärjäävän melko hyvin tuolla, niin kysymykseni kuuluukin, että ovatko neuvostoliittolaiset lentäjät huonoja? Kiitos. Eivät ole. Neuvostolentäjät saavat varsin kattavan koulutuksen ja ovat käytännössä taitolentokykyisiä, eikä heitä saa missään tilanteessa aliarvioida. He ovat taitavia ja vaarallisia lentäjiä, mutta heidän taktiikassaan on tietynlaisia puutteita, joita me sitten hyödynnetään taistelutilanteissa, mutta huonoja he eivät ole. Mitä puutteita heillä on taktiikassaan? Sitä minä en saa teille kertoa. Luutnantti Wind, miltä teistä tuntuu, kun 35-40 vihollishävittäjää tulee eteen ja niitä ohjaavat nämä erittäin taitavat lentäjät? No, ei se nyt oikein miltään tunnu. Vihollinen pyrkii melkein heti meidät kohdatessaan muodostamaan niin sanotun espanjalaisen tynnyrin ja tällä tavoin houkuttelemaan meidät kaartotaisteluun. Mutta me ei lähdetä siihen leikkiin mukaan ollenkaan, vaan me käytetään meidän omia vippaskonsteja ja ammutaan sitten niitä alas niin monta kuin ehditään. Mitä nämä vippaskonstit ovat? Se on salaisuus.